Onko se valokuva? Ei. Et ottanut valokuva. Minä? Kankareen musta panteri. Jakko Mäen getosta kysyjien alla paskaa. Kepe safkaa ja C4 rudin lanien jälkeen. MCL on näitä kaukana kotoa, ei yhtään ropoa päällä. Mut sitten välähtää onnes miska. Viesti jo auki eikä Juha on tiilitää nyt Black Flawlessista. Me hyppää metroon ja kamppiin. Kravattu suoraksi tukka siistit niin kuin ois menossa pankkiin. Tärkeet on muistaa, hinnat ylä kanttiin väärin. Pitää nöyrä asenne ja vedota sääli. Sekä Juha laskun taitoon, on epäilyttävää. Miten se putiikki ees pysy pystyssä. Perillä vastassa on funky ja super dirty. Suomen Snoop Doggy Dogg, kampiin kuvernööri FU. Me tuli passaan nää faktat, hei 10 V syvällä gameissa niinku Dr. Dre. Mut auta nyt ei ilmattelut. Kiitti ja kivat kemut, kun olla jääty myyntitavoitteista. Mun bisnesvaisto ei kai oo terässä, kun pitäis saada Lucci laini velka taakkaa mun selästä. Ja Jussi kaipaa Lucci pian, mut tilipussin kimppuus niinkö intrum justi tiia. Mitä mä keksin takasin maksuksi, jos ei mikään mun auta, mä pamautan sut paksuksi. Sit sä voit hakee koodihoidon tukee ja mä takaan, eikö se brown baby boy on upea. No meidän strap on extramenteri, on väliherkkä niinkö vauvan iho extramenteri. Ja pitää pyydellä anteeksi, se kas niinkö Rexan effects. Se alkaa rapsettaa taas, ei näissä asioissa sais ees nahistella niinkö Nightwish. Kun olla skene julki moi, mut palat menee verisiksi niinku rankan pimpi. Ja spedellään niinkö pylti pois. Mä myönnän toki mokani, mut toisin onkin dollarin. Jos tahtoisin vetää itteeni piippuun. Ei pitäks Jussi alkaa riisuu, et saada liksaa riittuu siis. Dr. Phil please tuu. Mä saatan putsi saada meidän DJ ja Lucci nada. Siis Dr. Phil please tuu. Mä saatan putsi saada meidän DJ ja Lucci nada. Ja tää on Poverty History Blues. Ajetaan kovempi siis, vaikka mä Helsinki 77 Poverty History.